keksittiin 92 syksyllä, että tehdään pari biisiä suomeksi. Mulla oli semmoinen hirveä perverssi halu, että pitäisi syksyn säveleen saada tehtyä joku biisi. Mä tein Älä ota pitkä tukkaa -biisin ja soitettiin sitä sitten treeneissä. Ja ajattelin, että no, tämä on hauskaa. Jotain oli kumminkin tehtävä, että homma jollain tavalla jatkuisi tai sitten se kuihtuisi pois. Lähdettiin se Epelle. Epe sanoi heti, että okei, tähän julkaistaan saman tien. Että tehkää koko albumi saman tien, että tämä on loistavaa kamaa. Se oli aika helppoa sitten se fransinen unohtaa sitten sinne taakkeen ja ajatella, että kokeillaan se nyt suomen kielellä. Fransinen biisin pääesiintyjä tevyllä eli tämä Sweet Lovin Sua aattelee, joka sitten pääsi oikein telkkariin asti. Ja sehän oli hauska, että meidän mielestä se oli hirvittävän hyvä idea tehdä niin kuin tuollaista rockimatskua niin kuin suomen kielellä, kun sellaisia ei mun mielestä siihen aikaan ollut. Pääesiintyjen kohdalla jotenkin vain aika ei ollut kypsä niin kuin Suomessa silleen, että siis sellainen, että se oli niin omanlainen juttu ja niin erilainen, että, niin noin, että se olisi ehkä vaatinut sellaisen jatkumon niin, että sitä olisi pitänyt jaksaa tehdä tavallaan muutama vuosi ja muutama levy, että se, ennen kuin ihmiset on silleen niin kuin herää huomaamaan sen olemassaolon, mutta että niin. Tosin eihän sekä kauan se pääesiintyöt kestänyt, koska meillä oli sitten Mika kyllästynyt meidän rytmiryhmään aika totaalisesti, niin ei se jaksanut sitten katella sitten meitä. 8 keikkaa tehtiin pääesiintyjen kanssa. Jälkeenpäin nyt 10 vuotta myöhemmin, kun se asia katsoi, niin se ei voinut kauhean isosta olla kiinni, etteikö se olisi että se yhtäkkiä niin kuin rysähtänyt niin noin todella, todella isoksi jutuksi ja siitä olisi tullut. Ei siinä, en mä pidä ollenkaan mahdottomana, että siinä olisi voinut käydä niin, että Fransinen olisi mennyt lävitse pääesiintyjänä ja olisi pääesiintyjä tänä päivänäkin ja tekisi Fransinen keikkoja terapiana itselleen. Ilman pääesiintyjä, niin mä luulen, että Fransinen ei olisi tänä päivänäkään. Me ei ole sellainen bändi, että me jutellaan tunteista kauheasti illan pimeinä hetkinä kynttilän valossa, että en mä oikein tiedä, mitä pojat on sen kokenut. Mä koin sen vaan, että Jokisella tuli mitta täyteen. Mika ilmoitti lähtevänsä, jolloin ensisijaisesti me ruvettiin Tumpin kanssa etsimään pääesiintyjiin laulajaa. Yksi tuttu rumpali Lahdesta kertoi, että joo, hän tietää yhden kitaristin, joka soittaa rockia, hyvin soittaa kitaraa, sellainen kuin Ahti Kokkola. Meikki sitten soittaa, niin siellä vastaa joku Kukkola. Mä sanoin, että anteeksi, onko tämä Kokkolalla? Sanoit, ei, kyllä tämä on Kukkola. No, asuuks teidän semmoinen kuin Ahti Kokkola? Sanoit, ei asu Ahti Kokkola, mutta Antti Kukkola kyllä asuu, että olisikohan se. Saloman Pete oli soittanut ja kysynyt Ahti Kokkolaa, joka ei sillä hetkellä ollut paikalla. Sitten mä ajattelin, että joo, no ne varmaan soittaa sitten uudestaan. Sitten meni varmaan joku viikko sen jälkeen ja Tumppi soitti ja sanoi, että olisi tämmöinen pääesiintyjät ryhmä, että tutko siihen soittaa kitaraa, että Haajan Vesku Whistlepeitistä tulee laulamaan. Mä sitten joo, eihän siinä mitään. Sitten huomasi vaan, että Tumppi oli vissiin vähän innostuneempi tuosta Fransinesta, kun se rupesi heti perään siihen sanomaan, että mut sit meillä olisi tämmönen toinenkin bändi tässä näin, että tällainen Fransinen, että varmaan sitäkin varmaan tos lämmitellä, mutta pääsin töintä ainakin aluksi. Mut sitten tuli aina välillä kokeiltu jotain Fransinen-biisiä Antin kanssa ja sehän osasi soittaa ne herrastas paremmin melkein kuin Jokinen, vaikka ei ollut ikinä. Nähtävästi oli musaa kuunneltu himassa sitten, niin jotenkin se vaan sitten koko ajan enemmän rupesi taipua, että soitetaankin Fransinea. Ja sitten me pistettiin se laulamaankin vielä kaiken muun pahan lisäksi. Jätkä kysyi, oletko laulamassa? En mä oon laulannut. Hyvä, tuossa on Mikki, kokeilis vähän laulamaan. No kokeillaan laulaa. Sitten ruvettiin reenaamaan vähän laulua. Niin aika nopeasti, kun huomattiin, että se pääesiintyöt ei nyt vaan lähde vetämään yhtään mihinkään, niin siirryttiin vetämään Fransinen biisejä. Ja Antti, kun on semmoinen virtuosi, niin sehän lataisi ne biisit niin kuin ekoissa treeneissä paremmin kuin Jokinen konsanaan. Me oltiin molemmat ihan silleen myytyä, että Tumpin kanssa katsottiin toiseen, että tässähän tää on. Eikä mä aleta vetää taas rock'n'rollia englanniksi. Kyllä. Joo,
No ihan tuon hanskassa sanat vaan. Vaan niin. Kyllä se mun mielestä voi ottaa settiin. Joo. Heti kun olet sanat opetella, niin sillä lymmykellä mainittiin on mun puolesta. Ja mun puolesta. Me ajettiin aina bändiin sisään sillä tapaa, että me tehtiin aivan älyttömästi keikkoja. Me oli siinä vaiheessa saatu uusi keikkamyyjä, Ben Pennanen, joka todella pommitti keikkaa. Me tehtiin kaikki mahdolliset pizzeriat ja R-kiskan nurkat ja mitä tahansa huoltamot, niin kaikki mahdolliset keikat ja melkein mihin hintaan tahansa, kunhan päästiin keikalle. Ja niin siinä niin kuin bändi hitsaantui mun mielestä aika hyvin kasaan, koska jonkunlainen uusi bändihän nyt kuitenkin syntyi siinä, koska kitaristi solisti vaihtui, niin se ainakin niin kuin henkilökohtaisesti tuli tarpeeseen. Ei ole sen jälkeen tehty niin paljon keikkaa. Meillä oli parhaimmassa kuukaudessa 17 keikkaa. Se on paljon ottaa huomioon, että me oltiin kaikki päivätöissä. Se oli niin kuin semmoinen hyvällä fiiliksellä tehty rockilevy, että se niin kuin kuvaa sen hetken niin kuin fiiliksiä. Että oli paljon keikkaa ja sitten niin NS vapaapäivinä tehtiin levyä. Teidän viimeisen albumi on nimeltään Animal Beat. Onko siinä jotain hirveän eläimellistä menoa tai vastaavaa? No, kun kuuntelet sen, niin siinä on eläimellistä menoa. Biisit on enimmäkseen mun käsialaa johtuen siitä, että Antilla meni aika niiden vanhojen biisien opetteluun. Siellä on yksi Antin biisi, mikä sitten jo niin kuin heti näytti, että tuolta jätkältä niin kuin biisiä syntyy. Jälkeenpäin kun miettii, niin oli se niin kuin aikamoista opettelua. Kaikki tapahtui niin älyttömän nopeasti, ei ollut edes. Lähti saman tien keikolle, saman tien tekemään levyä ja oli sitten Francine live-biisit, sitten oli uudet biisit. Francine on soittanut perusrockia pitkään. Mikä siinä edelleen jaksaa potkia? Eiköhän se ole se energia. Niin. Niin, se on se energia, mikä siihen sisältyy. Me vähän vielä lisätään energiaa. Se oli ehkä taas sitten vähän liian nopeasti lähetty studioon sen jälkeen, kun oli reenattu biisejä. Että eihän se missään nimessä huono levy ole, mutta siitä ehkä puuttuu sellainen varmuus, mitä niin kuin varsinkin tänä päivänä saa aikaiseksi, niin kuin jopa vähemmälläkin harjoittelumalla. Mutta Antti oli hirveän nuori silloin vielä ja varsinkin laulupuolta ihan hirveän vähän tehnyt. Kyllä siinä jäi paljon korjaamisen varaa siinä albumissa, mutta toisaalta pitää olla huonoja albumeja, että olisi niitä hyviä. Ei siinä levyssä ole niinku mitään vikaa, mutta siinä ei myöskään oikein ole mitään. Siinä on muutama hyvä biisi, mutta siinä on omat hyvät hetkensä, mutta ei se on ihan hyvä semmoinen alkutyö uudelle kokoonpanolle. Mutta siinä ei ole vielä semmoista, niinku, siinä ei ole sitä vanhaa Francinea, mutta sitten siinä ei ole oikein vielä sitä uuttakaan. Se on vähän semmoinen välityö minun mielestäni. Ben Pennanen taisi sanoa, että tästä levy kun kuuntelee, niin tästä aistii, että teillä on ollut hauskaa studiossa, niin meillä olikin. Tää on laskeepaa. Mitä nyt ei kannattaa? Very rock. Kannattaa muuten. Ja jätkä. Sun pitää tuossa sukkahostialla. No Francinesta kokoelma on hyvin pitkälti niin kuin kokoelmat on aina vaan me haluttiin. Ei haluttukaan vaan koota vanhoilta albummeilta biisejä siihen, vaan haluttiin, että kaikissa niissä biiseissä soittaa myös Antti. Miltä tuntuu olla kokoelmalevyn tehnyt artisti? Se on yleensä sitä niin Aerosmith-kokoluokan kamaa, että ruvetaan niin tekemään kokoelmaa. Kyllä yleensähän ne on hyviä bändejä, jotka tekee kokoelmaa. Tämä oli ensimmäinen bändi, joka sitten teki tämmöisen. Mutta se ei suinkaan mikään best of kokoelma, se on Francinesti. Niin siellä oli myös uusia biisejä. Kyllä joo, siinä on 5 uutta. Francinesti oli oikeastaan semmoinen vedenjakaja sen vanhan ja tulevan välillä. Eli ne 5 uutta biisiä oli jo sitä tulevaa uutta Francinea, mihin me oltiin menossa, mikä sitten tuli Playmateillä esiin.
Poco ei ollut halukas tekemään uutta levyä ja ehdotti tällaista. Ja sitten meillä oli sellainen ehto, että okei, me halutaan tehdä uudestaan nämä biisit, koska laulaja ja kitaristi on vaihtunut. Siinä vaiheessa oli jo kyllä nyt sitten aistittavissa se tosiasia, kun tämä kokoelma tehtiin, että tämä sen hetkinen yhteistyö Poco Recordsin kanssa tulee kyllä oletettavasti loppumaan, että se oli sellainen levy, joka piti tehdä, että saa sen täyteen, sen diilin täyteen. Marginaalimusiikkia kuitenkin, ettei tällaisella suurta kaupungista menestystä ole, ei ole hirveä buumi jostain syystä. Ja toiseksi ei tätä rahan takia tehdä suinkaan, vaan sen takia, että on kiva soittaa. Käsi sydämellä voi sanoa, että levymyynti ei ole niin hirveän tärkeä. Niin ei meille, mutta Epelle varmaan. Poco oli ehkä vähän nihkeenä, tietysti ymmärrän tilanteen, että niin kuin kirjassakin lukee, että levyt on niin kuin plus minus nolla, niin jossain vaiheessa paikka on annettava jollekin nuorelle uudelle kyvylle. Että se on niin kuin kaikin puolin semmoinen niin kuin merkkipaalu, että se oli yhden aikakauden loppu. Ainoa jäi harmittamaan siinä se, että se taisi olla 6 päivää äänityksineen ja miksauksineen. Vähän jälkeenpäin harmittanut, että muutamat biisit on niin kuin joutunut tekemään aika nopeasti, että siitä olisi niin kuin omasta mielestä saanut paljon paremmankin levy. Et se ei kyllä kuulosta se levy yhtään siltä, miltä sen olisi pitänyt kuulostaa. Et nyt jälkikäteen kun ajatellen, niin ehkä olisi ollut fiksumpaa säästää ne 5 biisiä myös sinne Playmateille, jolloin me oltaisiin saatu kyllä niin kuin aika kova albumi siitä Playmateista, vielä kovempi kuin se onkaan tänä päivänä. Me oltiin tehty se, mitä me pystyttiin, ja meidän on tavallaan pakko myöntää se itsellemme ja myöntää se orkesterille. Että niin kun me ei koettu, että meillä on niin kun siihen lääkkeitä tavallaan siihen tilanteeseen. Ja noin. Me oltiin bändi, joka oli saanut Pocolta kenkää, ei kukaan ollut meistä kiinnostunut. Se oli lähinnä niin, että meille sanottiin mekin jokaisessa levy-yhtiössä, että jos ei Poco teillä tee mitään, niin mitäs mekät tehdään teille? Ne kaikki sanoo, että joo, tiedetään bändi, hyvä bändi. Mutta ongelma on se, että miten me saadaan teidät sieltä lokerosta pois. Miten me voidaan markkinoida teille muunakin bändinä kuin rockabilly-bändinä. Kiinnostusta ei isommilta levyyhtiöltä löytynyt. Soitin Myyryläiselle muun muassa, joka halusi sen demon kuulla ja sanoi, että no, kyllä tästä nyt voisi ehkä jonkun tehdä. No, livekeikka oli tosi vakuuttava, eli se voi kerta kaikkiaan tyydymäävä kokemus tähdä bändin ensimmäistä kertaa livenä. Tosi energinen setti, joka vakuutti, että yhteistyöhön kannattaa ryhtyä. Se oli oikeastaan niin kuin henkilökohtaisesti semmoinen hyvä pieni ravistus, että ei tämä elämä nyt niin soittaminen näin helppoa, että pääsee suoraan niin kuin hyviin studioihin ja kaikki on ok ja tässä vaan ollaan ja hengaillaan ja tehdään, että pitää niin kuin vähän niin kuin nähdä vaivaa siihen. Ja että tavallaan se sitten kääntyi voitoksi, että me soitettiin 2 vuotta keikoilla niitä biisejä, Playmatein biisejä. Kun me mentiin studioon, niin ne oli täysin valmiita ja se kyllä kuuluu niistä, että ei me ole koskaan studiossa tehty niin valmista kauraa.